Bluesilla JYPiä vastaan vain yksi voitto. Ja Jyrki Ahon päävalmentaja kaudella siis. Blues ei ole kertaakaan vielä Ahon entistä seuraa pystynyt voittamaan. Siinä vähän lähtökohtaa iltaan. Kun keskialueella mennään, molemmat joukkueet tuolla pavasivat kovaa vääntöä ja siinä on ensimmäinen Sailion paikka. Ja ottelun ensimmäinen rangaistus tulee tästä. Vielä tulee kiekko Kuukalle ja sitten kun Jani Tuppurainen on limpussa, niin laitetaan rangaistus täytäntöön. Näin sitten Erik Perrin antaa sen alakertaan. Luoma nopeasti eteenpäin Aleksi Saloselle. Kiekko keskialueelta, Hubacek lyö sen päätyyn. Kiekko pomppaa Laurikaisen lavan yli, Perrin siirtää maalin eteen, mutta Pilmanin laukauksen edessä on espoolaispelureita. Näin tulee sitten puolestaan paikkaa. Nättinen pelaa toiselle puolelle ja sieltä lähtee Markkulan laukaus. Menee seinille. Rantakari purkuyritykseen. Sen jälkeen tulee uusi paikka. Markkulan laukaus tällä kertaa. Siinä on Blues-pelaajat edessä. Viivaan vielä Zamorskille. Parikymmentä sekuntia ylivoimaa jäljellä. Kim Hirsovic. Siitä vielä Kersin kautta. Kanelainen pelaa keskustaan. Loistava paikka O'Connorille. Se on tämän ottelun paras maalintekopaikka, mutta hyvin Rajaniemi kestää sen. Näin sitten JYP jatkaa edelleen myllytystään. Tuomas Pilman. Pilman pelaa keskustaan. Hietasen paikka. Loistava Laurikaisen kilpikäden torjunta. Perinin kautta kiekko Kemiläiselle. Kemiläinen tulee kahden pelaajan välistä. Korhonen selvittää tilanteen. Hirsovic. Huolimatonta, huolimatonta! Ja Pilman on paikassa, mutta ei onnistu. Tulee pitkällä syötöllä. Perrin tarjoaa lätyn keskustaan ja siinä on Tuomas Pilmanin paikka, mutta sen verran lähelle menee, että Eetu Laurikainen pystyy tuon vangitsemaan. Tuomas Pilman on siis parhaalla liigakaudellaan kilauttanut peräti 56 pistettä. Rajaniemi käy pysäyttämässä. Sen jälkeen JYPiltä varmaan purkutyöskentelyä. Nyt on Peter Hubacek alivoimalla tulossa, mutta siihen vielä jotenkin takertuu maila kohtalokkaasti niin, että siitä ei tsekki hyökkää ja pääsee aivan kunnolla potkaisemaan. Saa laukauksen aikaan, jonka Laurikainen torjuu. Katsotaan, mitä siinä oikein tapahtuu. Hyvin siihen vielä ehtii myöskin O'Connor sen verran häiritsemään. Tuppurainen viivan kautta. Luoma levittää. Nyt Tuppurainen on jo viritysnappi pohjassa. Perrin katsoo. Sen verran kestää, että Laurikainen saa vielä patjan väliin. Ja samalla tulee Malmivaara takaisin jäyhypenkiltä. Ja haistelee siellä sitten jo pystysyöttöä. Rajaniemi lukee tilanteen. No niin, nyt saadaan sitten maali. Oikein kahden miehen voimi. Isot kalat verkkoon. Ja kalamies kiittää. Sitten tulee Josafovin syöttö Korhoselle. Tuppurainen. Tuppurainen vetää keskustaan. Nyt on hännikäisen paikka, mutta ei voi mene. Ei mene. Hyvä oli Stefano Giliatin laukaus. Sitten tulee kenttämestarin erikoinen. No niin, nämä ovat niitä otteluita, että kun mistään ei mene, niin tulee tällainen paikka ja sen kuittaa. Ville Korhonen sanoo grattis vaan, tämä kelpaa ja Blues siirtyy 1-0 johtoon, kun 1.31 on varsinaista peliaikaa jäljellä. 40 sekuntia JYPillä aikaa iskeä tämä homma Espoossa tasoihin. Pilman taitavasti kääntyy, Tuppurainen tarjoaa siihen keskelle, mailojen kautta tulee Luomalle. Luoma Tuppuraiselle, tähän väliin pääsee Malmivaara, lyö keskialueelle, Giliatti tulee, tyhjää maalia edessä ja siinä on ratkaisu! Stefano Giliatti naulaa tämän lauantai-illan tyhjään maaliin, 24 sekuntia ennen päätössummeria. Ja tästä ei JYP enää nouse. JYP on todennut tilanteen, se ei mahda mitään. Loppunumerot tänään kotijoukkueen Bluesille. 2-0. Oli mielenkiintoiset loppuhetket, mutta näin se monesti menee. Ei niitä maaleja tule mistään ja se ratkaisu, Korhosen ratkaisu, oli sitten juuri sitä kauraa, mitä näissä monesti nähdään. Kaikki lasketaan ja tällä Blues saa 3 pistettä.